ensimmäistäkään nyt sitten äkkiä osoitteeseen putkesport.fi. Sieltä niitä saa. Tuu katsomaan. Sun Sepamenen lempparipesuneski on tarjouksessa. Eikä. Tää samppuukin on just tätä mä olin hakemassa. Nämä kaikki Sepamenit on -20%. Aippa kori. Sebamed. Ihosi parhaaksi. Nyt 20% alennuksella maaliskuun ajan. Kampanja apteekeista. Orion Pharma. Hyvinvointia rakentamassa. Melko mautonta. Ai toi huumori vai? Hei, kun tää ruoka. Me tarvitaan tähän Felix-ketsuppia. Herkkuja ruokapöytään. Hän nostaa hitaasti kätensä. Katse on läpitunkeva, liikkumaton. Ilmekään ei värähdä, kun käden sormet levittäytyvät ja ojentuvat liitutaulua kohti. Hetken hiljaisuus. Sitten kynnet kohtaavat liitutaulun tumman, hennon karkean pinnan. Painautuen liitutaulua vasten ne alkavat liukua alaspäin sentti sentiltä. Paha ääni viiltää. Hyvä ääni vaikuttaa. Kun äänen tuntee, sitä ei unohda. Tehdään brändisi audiosta tunteita herättävää. Oikealla tavalla. Vaikuttavan kaupallisen äänen ammattilaiset löydät osoitteesta badagency.fi. Bad Agency. Bad name. Good audio branding. Paras sekoitus. Klassikoita ja tyylikkäimpiä uutuuksia.